Tommi. Kato, terve. Terve. Tommi, mitä täällä on tapahtunut? Tässä oli äsken nuotio. Äsken. Jos sä huomasit, niin 15 tuntia sitten alkoi satamaan aika rajusti vettä. Joo. Tuli hyttysiä. Susi. Anoppi tuli kyllä. Hyi kauheeta. Mitä sä sitten teit? Soitin tietysti Timapuulle Tornioon. Tornio? Tornio. Aha. 2 tuntia ja ukot oli pistänyt kodan pystyyn. Ai jaa. Sitten mä menin joelle ja kalastin meille vähän iltapalaa. Ihan mahtavaa. Mistä mä syön ne? Sä syöt ne tästä. Mut kenen kota tää on? Tää on meidän kota. Jee! Älä huua. Ei, kun tarviiko tähän huuvan? Ei tarvi. Timapuu Oy Marttila on laadukkaita grillikotia, saunoja ja huvimajoja valmistava perheyritys. Olemme olleet alalla jo vuodesta 1995. Tehtaamme sijaitsee Torniossa, Suomen Lapissa. Miten voi ihmisellä kestää näin kauan? Mä olin onkimassa meille tikkusärkiä niin kuin sä pyysit. Nyt vie ne särjet tänne ulos ja heitä ne tonne jorpaan. Joo. Ja me itse perässä. Joo. Oma asennusryhmämme varmistaa, että tuotteen laatu säilyy kuljetuksenkin aikana ja kota asennetaan paikalleen oikein. Kokeneiden asentajiemme ja huolellisen työn ansiosta kota kestää käytössä vuosikymmeniä. Laadukasta kotimaista käsityötä Torniosta. Timapuu kodat. Meillä on tämmönen. Onko sulla? Missäs panta? Minä olin tuossa. Mitä oli lähtee?